Joo, mä oon Linnavuoren Pepe ja Eliittikatoille tullut tänne ja se mitä mä koen Eliittikatoissa on se, että taustatuki on äärettömän hyvä. Me myyntipäälliköt koko Suomessa ollaan todella ammattitaitoisia ja saadaan yritykseltä jatkuvaa tukea. Ja me haetaan työntekijöitä, joilla on oikea asenne aktiiviseen myyntiin ja minä henkilökohtaisesti osaan kyllä auttaa jokaista myyjää siinä, kun mennään kentällä yhdessä. Mä oon saanut mun myyntimieheltä paljon kiitosta siitä, että meillä on hyvä henki, me tullaan hyvin toimeen ja saa viimeisen päälle koulutusta. Olen Markku Kamula, Eliittikatot Oyn toimitusjohtaja. Mielestäni jokaisella työntekijällä tulee olla selkeästi määritelty tehtävä ja vastuu ja myöskin valta ja oikeus tehdä omassa työssään tarvittavia päätöksiä ja hoitaa tehtävänsä. Yrityksen työntekijän tekemistä tulee tukea. Hänelle pitää antaa perehdytystä, koulutusta ja myöskin tarvittavat menetelmät ja hyvät työkalut oman tehtävänsä suorittamiseen.